Suomen leon matut ja deekut, MV, kansa, raamattu ja seerumi, chiika tos tonnikalla purkis on Jeesus, kiitti teest, mut skippaan ja kaadan ite omani, kansan tautien kirjon niinku ADHD, tai kaksisuuntainen mieli, joka kokee, ympäristön uhkana, omat tunteet turtana, viimeisillä voimin silti koittaa muille tulkata, kunnes suu tukitaa, levyt monttu dumpataa, uus minä kuva terveyskirjastos luntataa, lääke niinku hallinnosturilla takas tunkataa, 2020-luvun pyramidei rakentaa, tarvis tarkentaa, no en mä usko, kivikausi taikka nykyaika, ilta taikka aamu rusko, väkivalta ja sorto on edelleen, länsimaisen vaan ajan saattos vaihtunut fyysisestä henkiseen. Hei oo, hei oo, mitään salattavaa ei oo, vaan meillä on kaikki paremmin kuin hyvin. Hei oo, hei oo, mitään kerrottavaa ei oo, koska meillä on kaikki paremmin kuin hyvin. Ekan versen pohjat varmaan kelaat, et on kiittämätön. Ja seuraus, jos on olo riittämätön. Enkä huutele näitä asioita fattan kassalta, eikä veroja on rästi saati maksamatta. Ku on pakko vaan jaksaa, mut kepeella 100 kuponkin natsaa, et pääsi siirtautuu vihdoinkin duunista ja ottaa Don Alfredon sijaan Risto Ranteen uunista. Mitä? Milloin mä aloin näin kelata? On tehty verestä nahasta, mutta silti rahasta. Niin kauan raha ei oo pahasta, jos sen takia ei tapeta lahjuksia jaeta tai vasta tuuta pakoilla, rivit alkaa rakoilla, sen voi haistaa, niin kuin sisäfilen, jonka velaks Weberis paistaa, minkä nuorena oppii, sen vanhana taitaa, jep, sen vanhana taitaa. Hei oo, hei oo, mitään salattavaa ei oo. Ja sulla on nada ja mulla on ege, niin sulla on ege. Tai sitten viedään kimpo salle, panna tulot veke. Petolliset meno vinkit ja teko hikee. Teko pirtee, menisin mut lepo siteen. Nykyään lähi maksu ilman fykyä. Hektistä ohi menevää, mut ei pysyvää. Valokuvia tunnissa, kukaan ei tunnista. Mitä sä oot valmis tekemään huntista? Laitan 100 kiloa omaa hyvinvointia. Mun filosofia henkistä maksimointia. Laitan bam boldin, vaikka meinaa lihavointii, ten temppeli mun oman temppelin ihan nointii. Kun sukseeta tulee, pannaan eka millipuoliksi puskee, postiluukust ruskee kirjekuori, pullon palautteli ja mummot mumisee, se laitto 20 lottolappu huvikseen. Hei oo, hei oo, mitään salattavaa.